On hieno auringonlasku. Mä en oikein tiedä, miten se tästä kuvasta oikein ilmenee. Tuntuu, että valottaa vähän liikaa. Mutta silmin katsottuna on tommonen kullanvärinen taivaan ranta. Voisi lähteä vaikka iltalenkille. Iltalenkille tästä. Ihan tässä vähän tää kultaisin auringonlasku ehti jo mennäkin. Tuolla ne vähän näkee. Mut pian se aurinko on painunut mailleen. Hitto, äsken oli tyhjä siltä ja nyt tuolta tulee jo joku flikka. Tää vaikeeta tää vloggaus. Sitten kun tyttö meni ohi, niin tulee juna. Ja sitten arvotenkin nousee porukkaa pois. Mennään kuitenkin tuota aseman kautta. Lenkkiä. Siinä, kuten on varmasti joskus esitellekin, on Pitäjänmäen asema. Tosin asematoimintaa tossa nyt ei ole ollut pitkään aikaa. Itse en oikein tiedä, koska on päättynyt, että 2001 valmistui kaupunkirata Espooseen, mutta musta on ollut jo ennen sitä vuosi käytössä, että päättäisin. Joskus 90-luvun alussa viimeksi ollut varsinaisesti asema. Pitäis tarkistaa, oon mä joskus kattonutkin. Mutta enää siinä nyt ei oo mitään. Vihreät palaa molempiin suuntiin. Tätä niin kaukojunat mennä tuota raidetta. Ja olisiko sitten Espoon junat muut kuin ala mennä tuota keskimmäistä tossa. Täällähän ei muu kuin aiemmat pysähdet. Siinä on se Pitäjä, mikä vähän huono asema, että A-junien liikennöintiväli, okei, arkisin ruuhka-aikaan on hyvinkin lyhyt. Se on 5 vai 10 minuuttia, varmaan 10 minuuttia. Mut viikonloppuisin, niin se on sitten jo vähän epämukavan pitkään, että loppujen aika harvoin tulee käytettyä junaa. Vaikka ehkä osasi jo aikoina, kun tuonne Pajamäkeen muutin, niin oli tällainen räytätiemiljöistä ja liikenteestä nauttiminen, mutta busseiluksi meni kuitenkin. Ja yksityisautoiluksi. Sieltä tuleekin lähijuna. Täällä SM2 E-juna. Siinä on ollut käytettyjen autoja myymällä. Ei kovin luottamusta herättävä. Joo, V-logi. Mulla on jotain niinku asiaakin. Tikusta asiaa niinku normaalisti. Päätin tehdä taas ryhtiliikkeen ja jos tuota leikataan toi pois. Niin tosiaan. Painonhallintaa pitäisi yrittää taas yrittää. Katselin tuossa taas noin Nesretkun videoita ja tai sitä B-logia oikeastaan, mikä se on himts, blukts. Niin. Siinä on ihan, joku oli huomannut, että tyyppi on laihtunut paljon. Ja kun niitä videoita katsoin, niin joo totta, niinhän olikin. Ja jossain se totesikin, niin kuin, oliko se 30 kiloa oli laihtunut. Se on vähän pidempi tyyppi kuin minä ainakin. Kertomansa mukaan. Siinä menisi Pitäjänmäen tietoa.
kertomansa mukaan pidempi tyyppi tekee raskasta työtä, on käsittääkseni siis roskakuski. Aika jännä, en sit koskaan uskonut kyllä. Mutta kyllä mä vähän tuumin, että jos Nesretku, jos kuvalautalainen ja V-logi maailman ulkopuolella tuhannet muut pystyy laihduttamaan, niin kyllä niin virulauta minäkin. Pitäis kaiken järjen mukaan olla mitään estettä. Ja pitää nyt varmaan sitten vähän ryhdistäytyä. Mennäs tästä alas. Joo, eli tilanne siis on se, että kun kävin puntarilla eräänä aamuna, niin se näytti melko lailla tasan 100 kiloa. Melko lailla tasan 100 kiloa oli. Ja nyt kai sotasuunnitelma on se, että sokerikama nollaa, ainakin lähes. Ja liikuntaa enemmän. Siitähän se oikeastaan on kiinni, että mä en oikeastaan sille ihmetti, ettei usko. Tai no, ei sinne uskon kysymys ole, kyllähän niissä puolensa varmasti on, mutta epäilen niiden sopivuutta kuitenkin mulle. Musta kuitenkin sen verran on ylipainoa, että luulisin, että perusasioilla jo pääsis aika pitkälle. Sinänsä mitään kuntosaliharjoittelua en oikein tiiä. Sitten tietysti tässä on vähän se, että kun se työ on istumatyötä, toimistotyötä, sydämen tykytyksiä tulee lähinnä siitä, että pitää paineessa miettiä jotain. Tai yrittää vähän vängällä saada jo tietokone, Windows, Office, Sassi, SQL tai joku tämmönen taipumaan omaan tahtoon tai laskelmat menemään tasan, niin ei siinä kaloreita kulu. Mutta en mä silti oikein tiedä sitä kuntosaliharjoittelukaan. Jossain vaiheessa toki lihasten ja se niinku yleiskunnan kannalta muutenkin, niin olisi se varmaan ei nyt huono idea, mutta tai ainakin alkuun uskoisin, että liikunnan lisäämisellä ja sokerin katkaisuhoidolla pääsisi pitkälle. Ja tietysti niin vähän onhan yksi ongelma toki se, että en mä nyt niinku, mitä sokeriin tulee, niin en mä ihan kamalasti ole nyt viime aikoina tai vähän aikaa ylipäätään sitä kuluttanut, mutta silti se paino on ollut aika vakio. Et kyllä mä tiedän senkin, että kun töissä periaatteessa on ihan suht terveellistä lounasta, ei nyt ihan mitään super terveellistä, mutta kuitenkin parempaa kuin Eines pizzalinja. Mut mulla annoskoot on suuria. Mä syön vain pari kertaa päivässä ja yleensä sitten enemmän kerralla. Ja se on vissi huono idea. No aamupalaa nyt on tietysti yrittänyt syödä siinä toivossa, että se hillitsisi sitten lounasajan nälkää, mutta musta tuntuu, että se ei ole oikein auttanut. Että mä syön silti lounaalla liikaa. Erona entisen on vaan se, että lounaan lisäksi on tuhti aamiainen tai tuhti ja tuhti joku leipä tai kananmunaa päällä. Varsinaisesti laihduttaja ruokaa sekä ole. Kyllä täällä vähän hämärää on. Se on ABB. Mutta joo.
Et kai se on yritettävä. Pitäisiköhän mun oikein niinku katsoa, jos mä saisin oman naamani tähän. Video. Olipa tukka huonosti taas. Tai siltä ainakin näytti. Partaajamat taidettu viimeksi. Eilen vissi. Mä en joka päivä jaksa sitä ajaa. Ainakaan jos ei tarvi edustaa. No joo. Siinä kuitenkin niinku, onhan mun naama nyt ennenkin YouTubessa näkynyt. Iltapalamiehen parissa videossa vissiin. Ja olisiko jotain niitä vappumiittivideoita, jos olisi pölähtänyt. No joo, siinä kuitenkin malliksi. Ihan niinku siinä toivossa, että tää mun itse itselleni on tämä lupaus pitää ja pääsisin joskus niinku puolen vuoden päästä toteamaan, että hei, tulosta on tullut. Katsotaan nyt. Mulla on tapana ollut olla vähän pessimistinen. Näiden mun pyrkimysten suhteen ei olisi mitenkään ensimmäinen kerta, kun ryhtin liikettä. Tein kerran, jopa onnistun siinä, mutta sit se ei pitänyt ihan niin kauan, niin palas takas kilot. On mä varmaan niin kuin pahimmillaan ollut jotain 115, ehkä lähelle 120. Nyt mun on kyllä aika vaikea kuvitella, että miten helvetin lihava mä oon silloin ollut, koska mulle toisaalta ei ole sitten mitenkään sellainen olo, että mä oisin nykkää edes laihtuneessa tilassa. Pikemminkin tuntuu, että tämmönen mä oon ollut viimeiset 10 vuotta, 15, 10. Tai no joo. No aika lähellä 10, että armeijan jälkeen on kyllä ollut ilmeisen laihassa. Tai ei laihassa silloinkaan, mutta niinku hyvässä kunnossa. Mutta armeijaan ei oo enää asiaa. Mä en näe nykyään hirveesti edes painajaisia siitä, että joutuis kertaamaan. En oo koskaan joutunut. Mutta joo. Sellaiset on mietteet tänään. Keskiviikkona 11.9. World Trade Center iskujen vuosipäivänä. Mitä siitä on 12 vuotta kun? Yhtä, niin. Melkein yhtä kauan kuin siitä kun olen sen armeijan suorittanut. Mä menin niinku seuraavana tammikuussa armeijaa, kun oli ne iskut. Mutta katsotaan nyt mitä tästäkin sitten tulee. Parhaani nyt tietysti yritän. Ja ainakin jos tulosta sitten loppujen lopuksi tulee, niin lupaan kun näyttää naamani vielä toistakin. Mutta jos mä en siitäkään puhu mitään, niin sit siitä ei varmaan tullut mitään. Ja näihin intersitymäisiin tunnelmiin. Tähän!